Äänen nauhoittaminen onnistuu parhaiten ilmaisella ohjelmalla nimeltään Audacity. Löydät sen googlaamalla. Mene sivulle ja lataa versio. Ja tästä näemme, että tämä sama versio toimii miltei jokaisessa Windows-versiossa. Yleensä en aja niitä suoraan, vaan valitsen joko esivalitun kansion tai valitsen jonkun tietyn kansion, mihin haluan tallentaa tämän asennusohjelman. Tällaista varoitusta kannattaa huomioida, mutta koska nyt tiedossa on tunnettu open source-ohjelma, voin sulkea tämän varoituksen. Tulen vielä tarvitsemaan yhden latausosan, ja tämä on LAME MP3 Encoder. Tätä tulen tarvitsemaan, jos haluan näistä äänitiedoistosta luoda MP3-versioita. Ja nyt asennetaan ohjelma. Jos sinulla ei ole oikeuksia asentaa, sinun pitää pyytää ATK-tukihenkilö avuksi. En käynnistä vielä ohjelmaa, vaan asennan LAME-paketin ja vasta sen jälkeen käynnistän ohjelman. Ja ensimmäisenä menen asetuksiin, valitsen käyttöliittymän ja voin täältä valita oman kielen. Tämän jälkeen menen takaisin asetuksiin, valitsen libraries ja haen tämän LAME-kirjaston. Ohjelma ehdottaa nyt oikeaa kansiota, ja täältä löytyy tämä LAME Enc DLL-tiedosto. Avaan, ja nyt Audacity pystyy viemään äänitiedostosi MP3-muodossa. Ennen kuin ruvetaan käyttämään Audacity-ohjelmaa, käydään lyhyesti läpi käyttöliittymä. Käyttöpainikkeet ovat tuttuja. Eli pysäytys on tämä suorakulmio, toisto on kolmio ja nauhoitusnäppäin on tämä tuttu pyöreä punainen. Tässä näemme erilaisia työkaluja, joita tulemme tarvitsemaan myöhemmin. Nämä ovat äänitason mittareita ja nauhoittaessa tulisi pyrkiä siihen, että pylväät pysyvät miinus 12 ja 0 välillä. Silloin saamme parhaan mahdollisen lähtökohdan editoinnille. Ja tässä voimme valita äänen voimakkuuden sekä toistolle että nauhoitukselle. Tästä valitsemme toistolähteen. Eli käytämmekö kaiuttimia tai tietokoneen sisäisiä kaiuttimia. Aina kun on mahdollista, käytän kuulokkeita. Tästä valitsen mikrofonin ja pyrinkin aina käyttämään jotain muuta mikrofonia kuin tietokoneen sisäistä. Käytän tässä headsettiä. Ja tämän jälkeen voin jo ruveta nauhoittamaan. Ja teen ensin testin. Tämä on testinauhoitus. Ja nyt näen tästä, että äänen voimakkuus on
aivan riittävä. Tallenna projekti, mutta huomioi, että projektia et voi toistaa MP3-tiedostona. Jos haluat käyttää tätä äänitiedostoa, valitse silloin Export Audio. Ja tästä valitsen MP3-tiedostomuodon ja valitsen tallenna. Nyt minulla on nauhoitettu ja tallennettu MP3-tiedosto. Seuraavassa osassa katsomme lisää, miten tätä tiedostoa voidaan editoida.